Ja ei ole pikaisena vaan heikko. Pendolino Suomessa eikä olla aikataulussa. Tottuneesti kuuluttaa kuljettaja. Vika on moottorissa ja ratti epäkunnossa ja jotain ihme luntakin tippui taivaalta. No joltain taisi unohtua yksi pieni asia. Paskimmat junat tehdään Italiassa. No toimii ne aina silloin tällöin paitsi talvella. Kuka vittu näitä oikein päätti tilata? Mutka se hieman kallistaa, aika monia oksettaa. Vaunuun astuu kaksi miestä sinisen puhuvaa. Viiksi pete ilseppat. Konduktöörejä molemmat. Kumpainenkin suurta leimaisinta heiluttaa. Matkaliput katsotaan, viiksi pete ilmoittaa. Ilset patnut innoissansa kädet hikoaa. Jos et ehtinyt asemalta ostaa lippua, lisämaksu on 6 euroa. Ravintolan valossa kaikki on helvetin kallista. Puoli litraa vettä maksaa 2 euroa. Silti riittää juoppoja, jotka kaapuu päälle puskissa. Ja kaikki paitsi kalja lämmitetään mikrossa. Vessoja on arvassa, puolet epäkunnossa. Toimii kun junan vessa on paskassa rossa. Haisee pahalta eikä kehtaa jättää maitoja. Ja yllättävän epämukavia on runkattaa. PC-pistorin paikalla stressaantunut tunnelma. Liikemiehet suunnittelee sijoituksia. Kofeiinin voimalla he antavat kaikensa, jotta maailma olisi huonompi paikka huomenna. Rikkaimmat kaikista istuu bisnesluokassa, vakavina selailevat taloussanomia. Jos Euribor nousi yli 3%, on varaa ottaa vielä toinen kuppi kahvia. Opiskelijakortilla pääsisi puolella hinnalla, mutta siltikin tulisi halvemmaksi mennä autolla. Kuuntelin liikenneministeriä, se sanoo julkisia käyttää. No ennen kuin neuvot muita, ota pää pois perseestä. Vihdoinkin perillä, yli puoli tuntia myöhässä. Vastaan tullutta kaveria hieman kiskittää. Mutta kaikki kääntyy parhain päin ja päivä pelastuu. Kun bisnesluokasta ulos astuva loppukoppa.